Oikein hyvää torstai-aamua, hyvät naiset ja herrat, ja tervetuloa vuoden 2017 Terve-SOS-tapahtumaan. Terve-SOS-tapahtuma on järjestetty jo vuodesta 1990 alkaen. Edellisen kerran olimme Helsingissä vuonna 2009, mutta yleensä tapahtuma kiertää ympäri Suomea. Helsingissä viimeksi ollessamme niin teemana oli terve ja turvallinen elämä. Tänä vuonna olemme samantyyppisen tematiikan äärellä. Meidän teemamme ja otsikkomme on Teemme tulevaisuuden. Minun nimeni on Pekka Kahri. Toimin Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tietojohtajana. Minulla on ilo olla täällä juontajana. Vaikka olen virkamies, toivottavasti tästä juontajan tehtävästäni kunnialla selviän. Tämän vuoden tapahtumamme järjestetään yhteistyössä Helsingin kaupungin ja Helsingin Uudenmaan sairaanhoitopiirin kanssa. Kiitos kumppaneille jo tässä vaiheessa. Tapahtumamme toivottavasti on koonnut kattavasti porukkaa ympäri Suomea. Pääkaupunkiseudun lisäksi täällä ainakin osallistujalistan mukaan on väkeä aika monelta paikalta. Onko esimerkiksi turkulaiset jo ehtinyt paikalle? Vähän käsiä ylös, löytyykö turkulaisia? Kyllä joitakin on tullut. Entäs oululaiset, oletteko löytäneet jo paikalle? Kyllä vain. Entäs Kuopiosta, pitäisi olla väkeä? Savolaisdelegaatiota, mahtavaa. Myös pienemmiltä paikkakunnilta pitäisi olla täällä ihmisiä. Mites Kuusamosta, löytyykö jo? Kyllä vain, tervetuloa. Kangasalta pitäisi olla myös ihmisiä paikalla. Kyllä vain. Suomussalmelta, Kainuun korvista, iso porukka täällä edes, tervetuloa. Toivottavasti tämä meidän tapahtumamme, siihen koottu seminaariohjelma, laaja näytteileasettajajoukko, joka on täällä meidän kanssamme, ja muut oheisaktiviteetit tarjoaa teille paljon virikkeitä, innostusta ja työkaluja tulevaisuuden tekemisen työkalupakkiin. Meidän tapahtuman kulku on rakennettu seuraavasti. Ensinnäkin muistan, että 2 päivää tätä on tarkoitus viettää, eli vaikka torstai-ilta on Helsingissä erittäin houkutteleva, niin huomenna aamulla tulkaa myös paikalle. Tämän avausseminaarin jälkeen meillä on lounas ja sen jälkeen ohjelma jatkuu 3 rinnakkaistilaisuudessa seuraavanlaisilla otsikoilla ja jaolla. Eli pääsalissa, tässä salissa 101, meillä jatkaa ohjelmalinja Missä palvelut? Näissä 2 päivän aikana sessioiden otsikoissa on muun muassa tulevaisuuden perusoikeudet ja tiedolla johtaminen. Sitten pääsalin lavan takana, eli tuolla takana salissa 102, alkaa ohjelmalinja Työ ja työkalut muuttuvat, jossa näin päivien aikana pohditaan asiakaskokemusta, teknologioiden tarjoamia mahdollisuuksia ja sitä, miltä uusi työ näyttää. Toisessa kerroksessa tilassa 208 alkaa ohjelmalinja Haloo, täällä asiakas. Näissä sessioissa kysytään, mikä on kansalaisen vapaus ja vastuu, ja kun juna menee, jääkö joku kyydistä? Kaikkien näiden ohjelmalinjojen taustavirikkeenä on jollain tavoin sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus. Toivottavasti emme kuitenkaan keskity vain päivittelemään reformin monimutkaisuutta, aikatauluja ja hankalasti ennakoitavia seurauksia. Pidetään mielessä tapahtuman teema, Teemme tulevaisuuden. Päätösseminaarissa huomenna iltapäivällä kuulemme huipentumana 2 tulevaisuuden tekijän, Timo Aronkydön ja Anna-Mari Ahosen mietteitä otsikolla Innostus sotesta. Niin, sekin on mahdollista. Sitten muutama käytännön asia. Meillä on tapahtumasovellus, jonka voitte sovelluskaupasta ladata mobiililaitteeseenne, saatavilla sekä Applen että Android, että Windows-puhelimiin ja tabletteihin. Sieltä sovelluksesta löytää tämän tilaisuuden ohjelman, kaikki esiintyjät, tapahtumakartat, näytteille asettajat ja viestiseinän ja muut sosiaalisen median viestivirran. Meidän tilaisuudella on hashtag, kun twiittaatte TerveSOS yhteenkirjoitettuna ilman väliviivaa. Ja sitten perinteisempien medioiden käyttäjille, niin siellä tapahtumakassissa löytyy myös tämän päivien ohjelmakokonaisuudessaan.
Molempien päivien päätteeksi kokoonnumme yhteiseen seminaariin tähän pääsaliin ja myös huomenna ennen lounasta. Meillä on yhteinen seminaari tässä tilassa. Rinnakkaissessioissa niin salit täytetään tulojärjestyksessä, joten jos haluat varmistaa paikka salissa, niin on hyvä olla ajoissa paikalla. Tietysti tänne pääsaliin mahtuu hyvin. Sitten mennään Tervesos-palkintoon. Tervesos-palkinto on tunnustus tapahtuman henkeen ja teemaan liittyvälle innovatiiviselle ja poikkeuksellisen onnistuneelle toimintamallille. Tämän jo perinteisen palkinnon keskeisenä arviointikriteerinä on myös ollut se, että loppukäyttäjät ovat osallistuneet toimintamallin kehittämiseen. Tervesos-palkinnosta kisaa tänä vuonna 6 finalistia. Näiden avajaisten aikana esittelemme kaikki finalistit ja katsotaan nyt 2 ensimmäistä finalistiesittelyä. Fattaluuta-toimintaa on kehitetty Stop Huumeille ry:ssä vuodesta 2011. Koulutetut fattaluudat eli vertaispalveluohjaajat auttavat asiakkaita löytämään heille kuuluvat palvelut ja etuudet. Fattaluuta-koulutuksien tarkoituksena on kouluttaa pääasiassa päihdekuntoutujia toimimaan vertaispalveluohjaajina palvelujärjestelmässä sekä parantaa osallistujien elämänhallintaa. Fattaluudat auttavat asiakkaita arkipäivisin Stopin toimitiloissa Helsingin Itä-Pasilassa. Tarvittaessa fattaluudat jalkautuvat asiakkaiden kanssa palveluihin. Fattaluutia voi kohdata myös Helsingin Kelan ja Sote-viraston palvelupisteissä, joissa he tarjoavat asiakkaille asiointitukea. Kun fattaluudat auttavat asiakkaita täyttämään lomakkeen oikein tai hankkimaan tarvittavat liitteet, jää henkilökunnalle aikaa paneutua haastavimpiin asiakastapauksiin. Fattaluuta-toimintamallia on otettu käyttöön myös muilla paikkakunnilla. Ice Hearts on filosofia siitä, miten lapsesta kasvaa toiset huomioon ottava joukkueen jäsen. Yhteinen matka kestää lapsuudesta aikuisuuden kynnykselle asti. Yhdessä kohdataan elämän ilot ja surut. Tuetaan toinen toisiamme. Kun kasvu tekee kipeää, ollaan lähellä. Ice Hearts. Voitetaan tai hävitään, mutta yhdessä. Tässä 2 ensimmäistä finalistia. Loput finalistit esitellään vähän myöhemmin tässä avajaisten aikana. Ja voittaja palkitaan huomenna kello 10 tässä salissa alkavassa yhteisseminaarissa. Nyt kutsun lavalle avauspuheenvuorossa pitämään Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen pääjohtaja Juhani Eskolan. Juhani, ole hyvä. Kiitos. Hyvät hyvinvoinnin ja terveyden ystävät, hyvät Tervesos-päivien osanottajat. Palvelujen saatavuuden parantaminen, hyvinvointi- ja terveyserojen kaventaminen sekä palveluketjujen saumaton kokonaisuus olivat sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujärjestelmäuudistuksen alkuperäisiä tavoitteita. Yksi ja ajan myötä kovin tärkeäksi osoittautunut tavoite on sosiaali- ja terveyspalveluista aiheutuvien kustannusten hallinta. Keskityn tällä kertaa tässä avauspuheenvuorossani tähän 3 miljardin säästöön, joka on iso osa vuotuisesta 20 miljardin sote-budjetista. Hallitus asetti siis sote-uudistukselle tavoitteen, jonka mukaan vuosittain nousevia sosiaali- ja terveydenhuollon kustannuksia on saatava hillityksi siten, että vuonna 2029 kustannukset ovat 3 miljardia euroa pienemmät kuin nykyinen nousuvauhti ennakoisi. Tämä tarkoittaa kustannusten nousun hillintää nykyisestä noin 2,4% vuotuisesta kasvusta alle 1% vauhtiin.
sanon tämän vielä konkreettisemmin. Vaikka meillä jo nyt on suuri huoli palvelujen riittävyydestä ja esimerkiksi kasvavan vanhusväestön palveluista, sosiaali- ja terveyspalvelujen valtionrahoitus tulee seuraavien 12 vuoden aikana kasvamaan selvästi hitaammin kuin väestön palvelujen tarve. Jotta tässä onnistutaan, niin pitää toimia huomattavasti tehokkaammalla, uudella tavalla tai alentaa merkittävästi palvelutasoa. Hyvinvointivaltiossa arvovalinta on selvä. Julkisuudessa on kuitenkin keskusteltu varsin vähän siitä, miten tämä onnistuu. Haluan jo näin alkuun sanoa, että minulla ei ole pienintäkään epäilyä siitä, etteikö hallituksen toivomaa säästöä voitaisi saavuttaa. Keinoista sen sijaan sietää vielä keskustella. Hallituksen dokumenteissa kustannussäästöjen aikaansaamisen keinoiksi luetellaan integraation tehostaminen, digitalisaatio ja toiminnan tuottavuuden lisääminen. Hallituksen listaamasta kolmesta säästökeinosta riittävän integraation saavuttaminen näyttää minusta nykykaavailuissa epävarmalta. Maakunnille tulee kuitenkin turvata hyvät työkalut ehkäistä integraation puutteesta johtuvaa tehottomuutta. Yksi maakuntien keskeisistä tehtävistä on nimittäin parantaa ja seurata palvelutuotannon suorituskykyä menettämättä palvelutehtävän ydintä. Näin ne voivat tukea tuottavuuden nostamista ja säästöjen saavuttamista. THL:n sote-guru Markku Pekurinen puhuu kolmesta lukosta, jotka hallituksen esitykseen on rakennettu. Periaatelukko, tekninen lukko ja käytännön lukko. Periaatelukko tarkoittaa sitä, että rahoituksen määrää tarkistettaessa kustannusten kasvua ei välttämättä oteta huomioon kokonaisuudessaan. Tekninen lukko syntyy siitä, että kustannuskehitystä seurataan uudella maakuntien hintaindeksillä, johon vaikuttavat yleinen ansiotaso ja kuluttajahinnat, ei niinkään sosiaali- ja terveyspalvelujen kustannuskehitys. Tämän seurauksena soten rahoitus voi eriytyä vähitellen palvelujen todellisista kustannuksista. Ja käytännön lukko syntyy siitä, että maakuntien lainanotto-oikeus rajataan niukasti. Näillä keinoilla valtio voi olla varma siitä, että toivottu budjettileikkaus on joka tilanteessa saavutettavissa. Pelkästään näihin lukkoihin luottaminen johtaa väistämättä palvelutason laskuun tai asiakasmaksujen nousuun. Jos uusia säästökeinoja ei löydy, vaihtoehdot voi ilmaista karusti. Maksat tai itket ja maksat. Haluan tänään olla kuitenkin optimistisempi ja uskoa, että positiivisiakin keinoja löytyy. Tarkastelen lyhyesti muutamia keskusteluissa olleita teknologian tarjoamia mahdollisuuksia päivien teeman hengessä. Teemme tulevaisuuden. Ensinnäkin genomitiedon avulla voimme pienentää sairastumisriskiä. Analyysimenetelmät ovat kehittyneet huikeasti, laboratoriotutkimusten hinnat romahtaneet ja lainsäädännön uudistaminen mahdollistaa sekä väestötasoisten biopankkitietojen että yksilön genomiin pohjautuvan tiedon hyödyntämisen. Genomitietoa on jo nyt käytetty sairauksien mekanismien ymmärtämiseen sekä erityisesti lääkekehityksen apuna. Tiettyjen syöpien hoidossa on hyödynnetty tietoa syöpäsolujen geeniominaisuuksista tehokkaimman hoidon valintaan. Näillä alueilla kehitys on nopeaa. Kun analyysit yleistyvät ja tietokantojen käyttö helpottuu, pelkästään geenitietoa hyödyntämään myös sairastumisriskin hallintaan ja sairauksien ehkäisyyn. Tällöin säästöpotentiaali myös euroissa mitaten on merkittävä. On kuitenkin syytä erityisesti muistuttaa, että genomitiedon hyväksikäytössä julkisen sektorin ja yksityisten yritysten vahva ja monipuolinen yhteistyö on onnistumisen edellytys. Yksin ei kumpikaan osapuoli voi menestyä.
Tietotekniikassa ja tietojärjestelmissä näen useita suuria murroksia, joilla on megaluokan vaikutus myös sosiaali- ja terveydenhuollon toimintaan ja kustannuskehitykseen. Ensinnäkin tietojärjestelmien uudistamisen onnistuminen on kriittinen sote-uudistuksen menestymiselle. Se sanelee pitkälti uudistuksesta saavutettavan säästön suuruuden. Pidän selvänä, että sote-palvelujärjestelmässä potilastietojärjestelmät, sairaaloiden toiminnanohjausjärjestelmät ja materiaalivirtojen ohjaus ovat yhdistettävissä siten, että merkittäviä säästöjä todella voidaan saada aikaiseksi. En kuitenkaan ole julkisen keskustelun perusteella aivan vakuuttunut siitä, että tietojärjestelmien uudistamisen tärkeys ja niiden uudistamiseen vaadittavan investoinnin suuruus on kaikkialla riittävästi ymmärretty. Isojen tietomassojen hyödyntämisessä olemme vasta alkuvaiheessa. Väestöstä eri tavoin kerättävä tieto, biologinen tieto, antureilla ja applikaatioilla kerätty tieto, elintapojemme perusteella kerätty tieto, ostokäyttäytymisestä tai tietokoneella surffailusta kerätty tieto tulee lisääntymään eksponentiaalisesti. Tämän tietomassan hyödyntämistä eri tavoin suunnitellaan. Tarvitaan vielä syvällistä pohdintaa ja yhteisten sääntöjen sopimista, jotta tämä osin hyvinkin henkilökohtainen tieto saadaan hyödynnetyksi eettisesti kestävällä tavalla. Robotiikan kehittyessä on mietittävä, mikä on ihmisen rooli koneeseen nähden. Osaammeko jakaa työn viisaasti koneen kanssa, luovuttaa robotille tarkkuutta vaativan ja rutiinimaiseen toistoon liittyvän työn ja pitää itsellämme sen osan, missä tarvitaan inhimillistä kontaktia tai arvoihin perustuvaa päätöksentekoa. Lohkoketjuteknologia antaa mahdollisuuden miettiä uusiksi kaikkia niitä toimintoja, joissa nykyisin käytetään luotettavaa kolmatta osapuolta. Tämä saattaa johtaa mullistuksiin esimerkiksi vakuutustoiminnassa tai tietojärjestelmissä. Esineiden ja asioiden internet auttaa keräämään tietoa biosensoreista ja tulevaisuuden nanolaitteista ennennäkemättömällä tavalla. Tämä helpottaa etähoitoja ja potilaiden seurantaa, lääkehoitojen toteuttamista ja uuden tyyppistä kuvantamista sekä invasiivisia toimenpiteitä. Keinoälyn tuominen ammattilaisten avuksi parantaa diagnostiikan ja hoitopäätösten laatua. The Economist-lehti esitteli muutama viikko sitten tulevaisuuden sairaalaa. Teknisten hienouksien ohella minulle jäi mieleen näkemys toimintojen hajauttamisesta, sairaalan ja kodin rajojen madaltamisesta ja etähoidon voimakkaasta kehittymisestä. Sairaalaa verrattiin toisaalta huippuammattilaisten operoimaan lennonjohtotorniin ja toisaalta viiden tähden hotelliin, jossa asiakkaat viipyvät vain lyhyesti ja josta he saavat tuen pääasiassa kotona tapahtuvalle hoidolle. Tämä kaikki sopii yhteen niiden kehityssuuntien kanssa, joita olemme alkaneet nähdä myös Suomessa. Etäkonsultaatiot ovat jo arkea, samoin ensimmäisten anturien käyttö potilaiden seurantaan, verkkokurssit potilaiden ohjauksessa ja tukemisessa sekä sähköiset palautteet. Hyvät kuulijat, digiloikka on jo ponnistusvaiheessa, mutta meillä terveydenhuollon käytännöt nojaavat paljolti vielä vuosisataiseen käytäntöön, jossa asiat hoidetaan kasvokkain. Ehkä kuuluisan Pihtiputaan mummon ongelman hoitoon oikea vastaus uudella vuosikymmenellä ei olekaan nyt luvattu lääkärin vastaanoton puhelinnumero, vaan tehokkaampi ja taloudellisempi ratkaisu voisi löytyä uudesta digitaalisesti tarjolla olevasta palveluvalikoimasta tai kotirobotin palveluista. Jotta tämä ajatus ja säästökeino voisi menestyä, tarvitaan mummojen valistusta ja uudenlaista joustavuutta myös palvelujen tarjoajilta. On toki oikeutettua kysyä,
Miten edellä kuvatut teknologiat sitten tuottavat säästöjä? Maalaisjärjellä ajatellen vimpainten lisääntyminen tai uusien ja yleensä kalliimpien hoitojen käyttöönotto lisää kustannuksia. Säästöjen saavuttamiseksi teknologian tulee uudistaa toimintaa, korvata jokin nykyinen toiminto tai tuoda merkittävä hyöty prosessiketjuun. Parhaimmillaan moderni teknologia johtaa uuden työvoiman tarpeen vähenemiseen ja helpottaa siten tulevaisuuden työvoimapulaa. On kuitenkin mietittävä, mitä seurauksia kaikella uudistamisella on tulevaisuuden ammattihenkilöiden osaamisvaatimuksille ja siten koulutusjärjestelmälle. Lähes kaikki edellä olevat esimerkit olivat terveydenhuollon parista. Tietojärjestelmien modernisointi sopii luonnolliseksi säästökeinoksi myös sosiaalihuollossa, mutta muuten sosiaalihuollon toimintojen uudistaminen teknisin keinoin on vaikeata. Tarvitsemme kipeästi uusia ideoita perheiden tueksi, vammaisten avuksi tai päihdeongelmaisen kuntouttamiseen. Mitkä voisivat olla tämän vuosikymmenen neuvoloihin, kouluruokailuun tai äitiyspakkaukseen verrattavat sosiaaliset innovaatiot? Hyvät kuulijat, ymmärsitte varmasti, että luotan meidän yhdessä löytävän hyvät keinot sosiaali- ja terveyspalvelujemme uudistamiseen ja hallituksen pitkän tähtäimen säästötavoitteen saavuttamiseen ilman alussa mainitsemiani kovia keinoja. Tavoitteeseen pääseminen tarkoittaa tulevaisuuden teknologian hyödyntämistä, mutta ennen muuta toimintojen uudistamista. Tämä ei kuitenkaan tapahdu yksistään, itsestään eikä teknologianörttien vetämänä. Haluan tänään painottaa sitä, että uudistamisen on lähdettävä sosiaali- ja terveydenhuollon toiminnan ehdoin, sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten ajamana ja ajattelemana. Teknologia on tässäkin apuväline. Sisällön ja tavoitteiden on tultava meiltä. Meidän on nähtävä, missä on tarvetta uudistaa, missä on mahdollisuuksia uudistumiseen ja minkä kaiken muuttamista uusi toimintatapa edellyttää. Meidän on uskallettava myös kysyä, olemmeko itse valmiit tekemään toisin. Onko oma asenteemme uudistuksia tukeva vai jäämmekö odottamaan, että asiat ratkeavat kolmen lukon pakottamina? Uudistukset saattavat kajota jopa niin tärkeiksi koettuihin asioihin kuin ammattikuntien raja-aitoihin. Olemmeko valmiit jakamaan tehtäviä ja vastuita uudella tavalla, jos tehokas toiminta sitä edellyttää? Onko koulutusjärjestelmämme ajan tasalla? Koulutammeko työntekijöitä nykyiseen, pysyväksi olettamaamme järjestelmään, vai ovatko tavoitteet jo tulevaisuuden ammattilaisissa, jotka osaavat toimia tulevassa sote-järjestelmässä ja tukea asiakkaiden ja potilaiden toimimista siellä? Soten onnistuminen on monella tavoin johtamiskysymys. 3 miljardin kustannussäästöt voidaan saavuttaa. Heikollakin johtajuudella ne saavutetaan, mutta silloin palvelutaso laskee ja asiakasmaksut nousevat. Vahvalla johtajuudella, henkilöstön uudistumiskyvyllä ja rohkeilla uusilla ratkaisuilla voimme auttaa kestävyysvajeen kuromista, emmekä saata liialla säästämisellä soten alkuperäisten tavoitteiden saavuttamista vaaraan. Kiitos. Kiitos Juhani avaussanoistasi. Eiköhän kutsuta lavalle nyt tänne kanssamme kumppanimme edustajat, eli Helsingin kaupungin sosiaali- ja terveystoimijohtaja Juha Jolkkonen ja HUSin toimitusjohtaja Aki Lindén. Olkaa hyvä. Niin kuin Juhanin alkupuheenvuorossa kuultiin,
maassamme on menossa jo ennennäkemättömän mittava julkishallinnon uudistus. Juha Jolkkonen, miksi 100-vuotiaan Suomen pitää nyt tehdä tällainen megaluokan uudistus? Itse uskon, että se pohja, mikä meillä on, on erittäin hyvä. Juhani Eskola nosti erittäin hyviä asioita siitä, millä saadaan vielä päivitettyä tai upgradeattua sitä mallia, joka meillä on. Oleellista on varmistaa ja vahvistaa hyvinvointiyhteiskunnan, hyvinvointimallin perusasioita, siis sitä, että turvataan riittävät palvelut yhdenmukaisin periaattein ja taloudellisesti kestävällä tavalla kaikille. Mutta nykyinen malli vaatii upgradeausta, vaatii päivittämistä, vaatii uudistamista. On ihan selvää, että näillä toimintatavoilla, joilla me nyt toimimme, ei pärjätä seuraavia 100 vuotta tai edes seuraavia 20 vuotta. Ja se on keskeinen asia. Juuri tämä tiedon saaminen, tiedon käyttäminen, tiedon käytettävyys, toisaalta uudet toimintatavat, digitalisaatio. Mä yleensä tykkään lisätä siihen keinoälyn ja robotiikan, niin kuin nostit esiin. Mutta ehkä sellaisia asioita, mitä vielä kannattaa korostaa ja mitä tämän 2 päivän aikana hyvin tulee esiin, on se, että kyllä yhteiskunta, myöskin kansalaisten, veronmaksajien ja asiakkaiden odotukset on muuttuneet ja asiakaskokemuksen ja palvelujen saatavuuden ja saavutettavuuden rooli on ihan toinen kuin aiemmin. Et aiemmin ehkä on tyydytty vähempään, on tyydytty siihen, että palvelut on olleet laadukkaita sitten, kun sinne pääsee. Mutta tällä hetkellä se, miten palvelut koetaan, ovatko ne auttaneet tai vastanneet tarpeeseen, onko kohtelu ollut hyvää ja onko palvelu ollut saatavilla silloin, kun se tarvitsee, ne on nousseet ihan uuteen merkitykseen. Juhani keskittyy tuosta tähän 3 miljardin kysymykseen. Aki Lindén, mitä sinä pidät tämän tulevan reformin tärkeimpänä päämääränä tai tärkeimpinä päämäärinä? No, minusta näyttää siltä, että historia on jonkinlaista aaltoliikettä, että menen niinkin kauas kuin sinne vuoden 1993 reformiin, jolloin siirrettiin kokonaan kuntien vastuulle sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestäminen ja keskusohjausta vähennettiin, rahoitusjärjestelmiä muutettiin. Jo alle 10 vuodessa havaittiin, että se tie ei ollut kokonaan oikea ja yritettiin, oli hanke nimeltä Terveydenhuolto 2000-luvulla, oli Lipposen toisen hallituksen tämä suuri terveysuudistus, sen jälkeen lähdettiin Paras-hanketta tekemään. Sen jälkeen ollaan vuodesta 2009, silloin ministeri Paula Risikko elokuussa 2009 lanseerasi mallin siitä, että meillä olisi 5 suurta aluetta, jotka huolehtivat erityispalveluista ja vahvat peruskunnat tai sitten tällaiset muutamien kuntien yhdessä muodostamat sote-alueet huolehtisivat peruspalveluista ja se tuli vähän modifioituna sitten Kataisen hallituksen ohjelmaan ja nyt ollaan sitten koko tämän vaiheen jälkeen tultu siihen, että haetaan niitä leveämpiä harteita tämän maakuntajärjestelmän kautta, että minusta se olennainen asia on siinä. Itse työskentelin lääninlääkärinä 90-luvun lopussa ja kiersin ahkerasti kuntia ja täytyy sanoa, että pienet kunnat ovat sympaattisia monella tavalla varmasti asuinpaikkana, mutta kyllä se oli todella vaativaa ja jopa ajoittain ylivoimaisen näköistä yrittää hyvin pienissä väestöpohjissa ratkoa niitä todella suuria haasteita. Se taisi olla Osmo Soininvaara, joka totesi 2000-luvun alussa, että Suomessa ei saisi perustaa vakuutusyhtiötä, jossa on niin vähän vakuutuksen ottajia kuin pienessä kunnassa on asukkaita. Ja silti pieni kunta toimi ikään kuin vakuutusyhtiönä esimerkiksi erikoissairaanhoidon hoitoon nähden. Niin kyllähän tässä tämä reformi on vain niin kuin huutanut tekemistään ja monien vaiheiden ja kompurointien kautta ollaan sitten nyt tekemässä uudistusta, jossa me luodaan nämä 18 maakuntaa. Se on sitten toinen kysymys, että nyt tähän uudistukseen on liimattu päälle niin paljon kaikenlaista muuta poliittista kompromissia ja toivetta ja lobbauksen tuotosta, että olen hieman huolestunut, että minkälainen häkkyrä tästä lopulta tulee, mutta se perusajatus on oikea. Mites Juhani Eskola, kuinka sinä näet, onko tämän uudistuksen liikkeelle ja toimeenpanon saaminen juuri nyt 100-vuotiaan Suomen kohtalon kysymys? Toi on vähän dramaattisesti sanottu, mutta kyllä mä yhdyn näihin veljien analyyseihin ja kommentteihin siitä. Kyllä tämä varmasti isänmaa pystyssä pysyy ilman, että tämä reformi vietäisi loppuun, mutta kyllä hyvinvointiyhteiskunta pahasti nilkuttaa sen jälkeen. Meillä on isoja ongelmia tässä nykyisessä
järjestelmässämme liittyen sekä palvelujen saatavuuteen, kattavuuteen, niiden osin niistä johtuviin eriarvotekijöihin ja kiitos. Ja näistä syistä järjestelmän uudistaminen on tärkeä. Toinen asia, mikä on ihan selvä, on se, että meidän väestörakenne muuttuu ja huutaa uudistamista ja vastausta tähän myöskin palvelujärjestelmän osalta. Ja kolmas on sitten tämä, mitä mä vähän diskutoin tuossa alkupuheenvuorossani, tämä, että maailma muuttuu niin paljon. En ole mikään teknologiafriikki yleensä, mutta kun katsoo meidän tietojen valtaa, kaiken niiden käsittelyä, kommunikaation muuttumista, koko tätä ympäristön muuttumista, niin kyllä tämä täytyy ottaa huomioon. Ja siltä kannalta mä pidän tätä muutosta ihan välttämättömänä. Meidän tilaisuuden teema on Teemme tulevaisuuden, ja loppuseminaarissa on jopa uskallettu innostua sotesta. Miten teidän organisaatiossa innostaa sotessa, ja innostaako Agilindeen? No, mun mielestä esimerkiksi meidän virtuaalihanke sairaala, niin en ole nähnyt niin paljon innostuneita ihmisiä pitkään aikaan kuin ne ihmiset, jotka tekevät näitä. Se alkoi sieltä mielenterveystalosta, sitten on tullut lisää ja lisää. Tänään meillä on eräitä muita tilaisuuksia, muun muassa naisten klinikan uuden osan vihkiästilaisuus, niin esimerkiksi naisten talo ja niin edelleen. Siitä tuli terveyskylä. Eli valtava innostus on toki huoliakin. Ja uskaltaisin nyt heittää sellaisen huolen tässä kyllä ilmoille, että jos mennään oikein syvään arvopohjaan näissä asioissa, niin meillä on tietysti väestön valtaenemmistö sellaisia, jotka voivat nykyoloissakin kohtalaisen hyvin ja joiden sosiaaliset tai terveydelliset ongelmat ovat aika vähäisiä. He maksavat tietysti veroista suuren osan. Ajoittain olen ollut näkevinäni, että meillä on tilanne, että me haluamme nyt tehdä tätä väestön osaa palvelevia uudistuksia, joilla loppujen lopuksi ratkotaan melko pieniä ongelmia, mutta sitten meillä kuitenkin on se 10%, 15% väestöstä, jolla on todella suuria ongelmia, ja siinä voi olla, että se väestön osa kärsii tässä, kun me lähdemme tavallaan tämmöisen niin kuin hieman pinnallisen hypetyksen ehdoilla tekemään näitä asioita. Mutta innostusta on, mutta tummia pilviäkin on. Mites teillä, Juha Jolkkonen, Helsingin kaupungin? No, kyllä mä uskallan väittää, että me ollaan tosi innostuneita. Ihmiset oikeastaan vähän kuopii jo maata ja odottaa lainsäädäntöjä ja niitä pelimerkkejä, joilla mennään eteenpäin. Me on useamman vuoden ajan jo uudistettu omia palveluja niin, että ne olisivat toimintakykyisiä, kilpailukykyisiä, houkuttelevia myöskin tulevina vuosina. Et kyllä tähän liittyy mielettömästi mahdollisuuksia. Kaikista näistä uhista ilman muuta pitää huolta, mutta että potentiaali on huomattavasti suurempi kuin uhat. Ja kyllä ammattilaiset sen näkee. Mahtavaa. Mä haluaisin erityisesti vielä kiittää Helsingin kaupunkia ja HUSia yhteistyössä tämän tapahtuman järjestämisessä ja erityisesti ohjelmatoimikuntaan osallistuneita. Lämmin kiitos teille kaikille. Onko teillä nyt jotain, mitä haluatte seminaariosallistujille evästyksiä antaa, mitä näistä päivistä pitäisi viedä kotiin? Juha Jolkkonen. No kyllä mä ensinnäkin haluan toivottaa toki kaikki tervetulleeksi Helsingin ja Helsingin kaupungin ja helsinkiläisten puolesta aina aurinkoiseen Helsinkiin, niin kuin huomaatte, meillä paistaa aurinko aina ehkä vappuaattoa lukuun ottamatta, mutta mä toivon, että täällä sellainen yhteinen tekeminen, mitä mekin on pyritty paljon lisäämään, mun mielestä tämä otsikko ja teema ja sisältö on erittäin hyvä. Nyt puhutaan sosiaali- ja terveydenhuollon uudistamista, sosiaali- ja terveydenhuollon yhteisistä asioista, vaikkapa digitalisaatiosta tai asiakaskokemuksesta, niin mä toivon, että tätä liimaa vahvistetaan vielä entuudestaan täällä näiden kahden päivän aikana, ja ottakaa ilo irti näistä päivistä. Agilindeen, mitä sinä haluaisit evästää? No, vaikka minun otsaani varmaan helposti lyödään erikoissairaanhoidon ja ehkä vielä se somaattisen huippuerikoissairaanhoidon leima, niin kyllä minä sanoisin, että ne suurimmat haasteet liittyvät meidän yhteiskunnallisiin sosiaalisiin eroihin tällä hetkellä. Se, että meillä on yli 10 vuoden eliniänodote esimerkiksi kouluttamattomien ja koulutetuimpien miesten kesken, niin nämä asiat eivät ratkea välttämättä edes hyvällä palvelujärjestelmällä, koska ne johtuvat yhteiskunnan syvistä pohjavirroista. Ja silloin meidän täytyy niin kuin päästä tässä yhteiskunnassa
syvästi oikeudenmukaisiin ratkaisuihin, joita sitten palvelujärjestelmä tietysti parhaalla mahdollisella tavalla tukee. Ja tämä on ikään kuin semmoinen yhteiskuntapoliittinen huoli. Sitten tietysti me ratkaisemme vaikka niitä elinsiirto-ongelmia tai jotain muita ongelmia sillä teknologialla, mikä kulloinkin on käytössä, mutta ne isot asiat ovat kuitenkin siellä syvällä rakenteissa. Entä Juhani, onko sinulla vielä jotain lopputerveisiä? Mikä sinun mielestäsi, jos huomenna iltapäivällä pohdit, niin miten ajattelet, että miten tämä tapahtuma olisi onnistunut pois lähtiessä? Mitä sinä toivot täältä takeawayna kotiin viemiseksi? Kyllä minusta terveys-tapahtumissa aina käsitellään niitä teemoja varsin laveesti ja syvältä, ja mä olen erittäin tyytyväinen, jos nyt näitä teemoja, jotka tuossa alkuun luettelit, joita nämä sessiot käsittelee, jos niissä oikeasti päästään pureutumaan niihin asioihin, käydään syvältä ja koko tämän porukan viisaudella käydään läpi. Kyllä se antaa rakennuspalikoita tähän uudistamiseen ihan hurjasti. Kiitos teille tästä keskusteluhetkestä ja evästyksistänne ja antoisaa seminaaria myös teille. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Ennen seuraavaa puheenvuoroa, niin katsotaan kaksi seuraavaa TerveSos-palkinnon finalistiesittelyä. Naapuruuspiiri aktivoi kohtaamisia ja toimintaa iäkkäille lähiön katvealueilla. Kohtaamiset ovat maksuttomissa tiloissa. Ohjelmaa tuotetaan matalalla kynnyksellä tavallisen ihmisen taidoin. Kohtaamiset mahdollistuvat ilman erillistä budjettia. Yritykset sponsoroivat kahvituksia. Naapuruspiiritapaamisiin voi pyytää vierailemaan maksutta vierailijoita, yhdistyksistä, alueen toimijoista ja niin edelleen. Naapuruspiireissä iäkkäät ovat resursseina, eivätkä kuluina ja toimijoina, eivätkä siis kohteina. Mukana voivat olla kaikki halukkaat asukkaat, vapaaehtoistoimijat, kaupungin toimialat, seurakunta, yhdistykset, oppilaitokset, taloyhtiöt ja niin edelleen. Heistä muodostuu paikallinen vastuuverkosto, joka tukee naapuruuspiirejä. Työntekijöiden työolta laajentuu samalla yhteistoimintaan asukkaiden ja vapaaehtoisten kanssa. Malli on helposti levitettävissä, ohjeita löytyy internetistä. Naapuruuspiirit ovat levinneet Helsingin alueella. Kiitos. Tämä oli siis finalisti numero 3, naapuruuspiiri. Sitten meillä on finalisti numero 4, Risu Savotalla rikoksettomaan elämään. Tämä finalisti on siis ryhmänmuotoinen yhdyskuntapalvelu, jossa asiakas saa vertaistukea, tarvittaessa palveluohjausta päihde- ja mielenterveysasioissa sekä voimaantuu Green Care-toiminnasta. Tässä nämä kaksi finalistia. Meillä on kaksi vielä tulossa tässä hieman myöhemmin. Ja voittajahan tosiaan palkitaan huomenna 10:00. Tulkaa kuulolle sankoin joukoin. Seuraavana meillä on ilo saada vieraaksemme ja puhumaan kansanedustaja Annika Saarikko. Tervetuloa. Kiitoksia kutsusta. Hyvää aamupäivää. Hienoa, että näin sankoin joukoin olette halunneet tulla yhdessä tekemään sosiaali- ja terveyspalveluiden tulevaisuutta ja sitä myöten myös suomalaisten parempaa ja enemmän hyvinvointia sisältävää tulevaisuutta. Sain otsikokseni tilaisuuteen suomalainen valinnanvapausmalli. Siinä riittääkin vastattavaa, ja ennen siihen kaartamista mietin aika pitkään tietäen, että täällä on paljon asiantuntemusta, pitkää kokemusta verrattuna omaan toimintaani, paljon mielipiteitä, että pitäisikö ehkä sittenkin vielä pysähtyä ennen valinnanvapausmallin yksityiskohtia siihen yhteiseen ajatteluun, miksi tätä kaikkea tehdään. Olen päätynyt sillä kokemuksella, mitä kansanedustajana sekä valiokuntatyössä asiantuntijoita kuullessani parhaillaan soten rakenteista, että erilaisissa
sote-paikoissa ja asiantuntijatilaisuuksissa vieraillessani tai kansalaisten kanssa torilla keskusteltua, niin alan olla aika vakuuttunut siihen, että sote ei ole enää pelkkä järki, vaan hyvin vahvasti myös tunnelaji. Eikä se ehkä mikään yllätys olekaan. Tässä aiemmissa puheenvuoroissa kuultiin hyvä tiivistelmä pelkästään tästä viimeisen vajaan 10 vuoden matkasta palveluiden uudistamisesta. Se on sen sortin möhkäle, että jokaisella on sitä lupa lähestyä omasta tulokulmastaan ja väistämättä myös havaita sen herättävän kaikenlaisia tunteita. Suurin osa alkaa näyttää uudistuksen edessä tältä. Saako ne sitä koskaan valmiiksi? Eikö sitä lakia jo ala kuulua? Ja mitä ne taas meinaa? Tuliko taas joku uusi idea? Tuliko taas joku asiantuntija, joka sanoi, tuliko taas joku poliitikko, jolla oli hyvä idea omasta mielestään? Osa teistä näyttää tältä. Hirvittävän paljon muutosvastarintaa, epävarmuutta ja perusteltuja pelkoja. Me olemme niin ison uudistuksen edessä, että en usko, että täältäkään löytyy yhtä, joka pystyisi kattavasti vastaamaan kaikkiin siihen liittyviin kysymyksiin. Varsinkaan siksi, että tästä laista ja sen tekemästä todellisuudesta tullaan tekemään juuri niin lain hengen mukaisesti käytännössä 18 erilaista sovellutusta. Niin monta, kun on maakuntia sitä lakia toteuttamassa. Osa alkaa olla myös jo tätä mieltä. Hirvittävän moni toivoisi, että uudistus on periaatteessa ihan hyvä, mutta jotain siitä pitäisi jättää pois. Aika moni, tai itse asiassa mun poliittisen kokemuksen mukaan, missään muualla en kuule niin paljon sitä kolmikirjaimista sanaa kuin jos, kun sote-keskustelujen yhteydessä. Jos sote toteutuu, jos valinnanvapaus tulee, jos hallitus pysyy pystyssä, jos se menee perustuslakivaliokunnasta läpi, jos meidän maakunta nyt pystyy tämän ajoissa toteuttamaan, jos rahat riittää ja jos tietojärjestelmät saadaan toimimaan. JOS. Mutta sitten yhä enenevässä määrin mä huomaan tapaavani myös ihmisiä, jotka ajattelee, että tämä on vähän niin kuin tuollaista vuorenvallatusta. Ja osa meistä näkee jo itsensä siinä kohdassa, että ollaan vuoren huipulla, yhden vuoren huipulla. Mutta mä oon ymmärtänyt, että tuo vuorikiipeily, josta onneksi mulla ei kyllä mitään omaa kokemusta, on vähän sellainen laji, niin kuin moni harrastuskin tuppaa olemaan, että sit kun siihen saa semmoisen kärpäsen, niin sitä ei malta lopettaa. Tarvii aina isomman vuoren, joka pitää vallottaa. Ja ehkä tämä isoin vuori, jota niin kuin itse olen nyt työstämässä omalta osaltani, on soten järjestämislaki, siihen pian kytkeytyvä valinnanvapauslaki, ja sitten alkaa se teidän jokaisen vuori omassa kotimaakunnassanne, järjestämisen toteuttaminen maakuntatasolla, ja vielä se kaikkein tärkein vuori on vallotettavana siinä vaiheessa, kun laki astuu voimaan, ja siitä kaikesta pitäisi tulla totta. Jokaisen henkilöstön jäsenen osalta, jokaisen sujuvan palveluketjun osalta, jokaisen asiakkaan tai potilaan osalta. Vuoria on siis vielä useampia valloitettavaksi, mutta ehkä kuitenkin vähättelemättä maakuntien merkitystä, joihin tuu hetken päästä vielä lisää, ollaan varmaan kaikki yhtä mieltä, että meillä on yhteinen laki, joka sanelee kaikkein kriittisimmät reunaehdot, ja siltä osin tämä vuori on se avainvuori, että jos tämän valloitamme, kun valloitamme, niin sitten on mahdollisuus kiivetä seuraaville. Voitte miettiä, kuka edellä mainituista hahmoista tänä aamuna olette soten keskusteluihin tänne Helsinkiin tullessanne. Minkä takia tämä kaikki on niin tärkeää? Mä huomaan miettiväni yhä enemmän sitä, että kello on lyönyt jo hirvittävän monta kertaa. Ei pelkästään siksi, ja tämän sanon myös hyvin painokkaasti, tämän järjestelmän ja soten onnistumisen takana on koko poliittisen järjestelmän uskottavuus kansalaisten silmissä. Hirvittävän monta hallitusta, hirvittävän monta poliitikkoa, hirvittävän monta asiantuntijatyöryhmää, valtava määrä virkatyötä, hirvittävän määrä asiantuntemusta ja arvioita ja tosi monta 8:30 uutista, jossa sote on melkein ratkennut. Mutta se ei ole se ainut syy. Se on tietysti iso kysymys järjestelmän uskottavuuden kannalta. Toinen syy, minkä takia aika ei hukattavaksi, on se, että liian moni teistä antaa sellaisen viestin,
jonka otan aika vakavasti. Että kun tämä järjestelmä on niin epävarmassa pisteessä, niin kehitystyö on vähän jumahtanut. Mietitään investointeja, kannattaako tehdä. Mietitään organisaatiorakenteita, kannattaako uudistaa. Ja ehkä kaikkein tärkein, minkä takia tuo kello mua tässä uudistuksessa puhuttelee, on se, että meidän hyvinvointivaltion, hyvinvointiyhteiskunnan rajat tulee tällä väestön ikäkehityksellä vastaan. Meidän rahat ei riitä. Jos katsotaan kaikkia niitä muuttujia, millä Suomea pidetään pystyssä, joista yksi tärkein on tietysti se, että ihmiset tekisivät työtä, kokisivat elämänsä merkitykselliseksi, kuuluisivat johonkin ja tuottaisivat veroeuroja valtiolle, jotta esimerkiksi sote-palvelut voidaan järjestää. Juuri esimerkiksi tästä faktasta valtiovarainministeriö Hetemäki on todennut ihan viime päivinä, mistä eilen eduskunnan keskusteluissakin viitattiin, että me tarvitaan tällä menolla, tällä menokehityskuviolla 80% työllisyysaste tulevaisuudessa, kun nyt puhutaan 72, ja siinäkin on tekemistä. Sellainenkin taustafakta siihen, että ylipäätään ottaen on palvelujärjestelmä, jota rahoitetaan yhdenvertaisesti, se meidän yhteisen perustuslain nojalla, että kaikilla on oikeus saada palveluita silloin, kun niitä tarvitsee. Sen takia tälle uudistukselle kellon olisi pitänyt lyödä jo 10 vuotta sitten, mutta ei mennä siihen sen pidempään. Mä huomaan, että aika moni pohtii tämän valinnanvapauslain myötä, että onko tällä integraatiolla enää mitään väliä. Ja on eri tasoisia ja erityyppisiä arvioita siitä. Osan mukaan integraatio voi peräti vahvistua, asiakaslähtöisyys ainakin vahvistuu, mutta tämä on suomalaisen mallin, oli kysymys sitten valinnanvapausmallista tai koko sote-järjestelmästä, niin uniikki erityispiirre, että mä en ole ainakaan valmis tästä luovuttamaan. Omassa ajattelussani tälle sotelle kaikkein tärkein kuva on tämä seuraava. Siinä on aita. Se voi nähdä tietysti, että viitataanko siihen, että jossain aidan toisella puolella ruohoa on vihreämpää, mutta keskitytään ennen muuta siihen aitaan. Tämä uudistus on onnistunut, kun tuo aita tuosta kaatuu. Se on tämän tärkein tavoite. Se aita kun kaatuu perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon välillä, niin että osaaminen liikkuu erikoistasolta lähemmäs perustasoa, ja se on silloin totta, kun sosiaali- ja terveydenhuollon integraatio on aidosti olemassa. Silloin, kun se ihminen on tämän koko uudistuksen keskiössä. Ja tämän kohdalla haluan sanoa, että tämä ei ole mikään mahdoton tavoite. Itse asiassa käsitykseni mukaan Suomessa on ihan älyttömän paljon paikkoja ja tapoja, jossa tätä kaikkea toteutetaan jo nyt hienolla tavalla. Niin erikoissairaanhoidossa, perusterveydenhuollossa kuin sote-kuntayhtymien tasolla. Mutta kun tämä kaatuu, niin silloin on tapahtunut jotain oleellista. Sitten itse tästä valinnanvapaudesta. Ihminen valitsee. Se on tämän mallin iso näkökulma. Toinen puoli tietysti vielä tuohon integraatioon liittyen on se, minkä takia sanoin, että haluan sitä niin kuin itseisarvona varjella. On myös se, että se on kansainvälisesti niin uniikki. Jos me olemme tekemässä valinnanvapausmallia, joka on kansainvälisesti uniikki, me ollaan tekemässä myös sote-integraatiota tämän järjestelmän pohjana, joka on kansainvälisesti katsoen uniikki. Mun tavoite on, jos täällä saa maalailla ja katsoa kauemmas, me onnistutaan sote-integraatiossa niin hyvin, että se on seuraava juttu, jota maailmalta tullaan Suomeen katsomaan. Mutta ihminen ei valitse mitä tahansa, ja tämä on mun mielestä tämän koko jutun ehkä tärkein kuva. Jos soten tärkein kuva on kaataa aidat, niin mitä tulee tähän valinnanvapausmalliin? Mulle tämä kuva symboloi luottamusta. Ja mitä kaikkea tarkoittaa, että valinnanvapausmalli, suomalainen malli, pitää sisällään vahvan luottamusolettaman? Ensimmäinen on tietysti se, joka ehkä helpoimmin siitä tulee mieleen. Palvelun tuottajia, jotka voivat listautua ilman kilpailuttamisen menettelyä, joka tuo muuten myös huikeasti mahdollisuuksia. Meillä pitää olla luottamus siihen, että millaisia nämä toimijat on. Tätä ollaan nyt lausuntokierroksen jälkeen valinnanvapauslaissa vahvistettu. Toimijoiden ja tuottajien reiluus ja käsitys suomalaiseen yhteiskuntaan sitoutumisesta. Toinen luottamuksen kuva on asiakkaan ja potilaan suhde siihen, joka häntä hoitaa tai pyrkii auttamaan. Meidän järjestelmän yksi ongelma on ollut vahva sirpaleisuus, jopa repaleisuus ja pysyvien hoitoketjujen puute. Hirvittävän moni
kansalainen tulee kertomaan kokemuksesta, jossa väki vaihtuu ja kukaan ei oikein tiedä mun asioita. Siinä on kysymys jo tietojärjestelmistä, joita on tavoitteellista laittaa kuntoon ja se maksaa ihan valtavan paljon, mutta kyllä siinä on kysymys myös palveluiden organisoimisesta ja paljon kysymys johtamisesta. Luottamuksen kuva on myös se, että aika oleellista on se, että pysyykö toi käsi tuossa kädessä vai putoako toi tyyppi tuonne rotkoon. Tässä tullaan niihin, joista Aki Lindén mainitsi. Tämä uudistuksen kaikkein keskeisin ajuri pitää olla valinnanvapausmallissakin ne ihmiset, jotka tarvitsevat eniten apua. Heidän kokemuksensa nimittäin ei ole kysymys sitten enää vaan siitä, että luottaako sosiaali- ja terveyspalveluihin, vaan luottaako koko yhteiskuntaa. Onko semmoisia olemassa kuin turvaverkot? Onko eriarvoistuvassa Suomessa olemassa turvaverkot? Mutta onhan tässä luottamuksessa kysymys myös siitä, että meillä on hirvittävän paljon ihmisiä, jotka ei tällä hetkellä luota julkiseen terveydenhuoltoon, vaan valitsee omalla rahallaan yksityiset palvelut. Mistä se on viesti, että niin moni ottaa pienelle lapselle vakuutuksen? Mistä se kertoo? Tämän kuvan halusin ottaa myös provosoidakseni sitä, mitä tämä ei saa olla. On saattanut muodostua myös tarkoituksenmukaisesti tiettyjen tahojen puheenvuoroista sellainen käsitys, että jatkossa sitä voi valita ihan mitä tykkää. Ei tämä ole mikään valintatalo, tämä suomalainen valinnanvapausmalli. Yhä selkeä lainsäädäntö, sosiaali- ja terveydenhuollon lainsäädäntö, sanelee rajat sille, mitä julkisella rahalla saa ja missä tilanteessa sitä saa. Meillä on yhä vahva liikelaitos, julkinen pohja, maakunnan pohja, jolle kuuluu kaikkein vaativin osa palveluista. Ja valita saa vuodeksi kerrallaan, ei joka viikko uutta toimijaa. Ja niin kuin se yhtäläisyys tuohon valintataloon kannattaa kuitenkin pitää mielessä, että ei se kauppiaskaan voi valita, kuka sinne kauppaan astuu sisään. Tätä puolta lainsäädännössä on myös haluttu vahvistaa. Se, joka sote-keskuksen avaa, ei voi valita, kuka hänelle asiakkaaksi tulee. Siinä on kysymys tasa-arvosta kansalaisten välillä. Ja vielä viimemmäksi, hyvät kuulijat, tämä maakunnan rooli. Mä ajattelen niin, että on hirvittävän tärkeää se, millaiseksi laki muodostuu. Ja paljon puhetta riittää nyt palvelun tuottajista. Mutta nyt on aika siirtyä keskustelemaan siitä tulevasta maakunnasta palveluiden järjestäjänä. Sillä on 1,5 vuotta aikaa saada homma sellaiseen kuntoon, että sote voi alkaa. Vasta alkaa. Kenenkään ei pidä kuvitella, että kaikki on valmista 2019, ja täällä tuskin enää sellaisia onkaan. Te tiedätte nämä rakenteet ja käytännön kuviot niin syvästi ja hyvin. Tämä on matka, ja tämä ei ole paratiisi tai helvetti. Tämä on varmasti sekä että. Tässä on valtavasti riskejä. Tässä tulee valtava kiire. Mutta sen takia meidän pitääkin rakentaa itsellemme vahvaa luottamusta siten, että 2019 matka alkaa. Ja se on maakuntien matka, vahvan harteiden järjestäjän matka, jonka käytännön kysymyksenä suurimpana on parhaillaan tietojärjestelmät, henkilöstökysymykset, kiinteistökysymykset, palveluverkon ja palveluketjujen kysymykset. Aivan valtava työlista, ja sen takia eduskunnan päässä oma osuus pitää hoitaa nyt nopeasti. Pääministeri eilen ilmoitti eduskunnassa, että valinnanvapauslaki on valtioneuvoston istunnossa ensi viikon tiistaina ja eduskunnan käsittelyssä heti siitä eteenpäin. Näin ollen on tavoitteellista pysyä aikataulussa. Asenne ratkaisee ja hieman kliseisen oloiset ja vain terveydenhuollon henkilökuntaan tylsästi keskittyvät kuvat olkoon viimeinen muistutus siitä, että se rakenteiden muutos ei sittenkään ole vielä mitään. Vaan se, missä muutos tapahtuu, on työn sisällöissä. Sitä on tehty jo, ja luottakaa myös siihen, että suomalainen julkinen palvelun tuottaja ja julkinen toimija on vahva ja osaava. Se on kantanut suomalaista yhteiskuntaa pitkään, ja sillä on aivan kriittisen keskeinen rooli siitä huolimatta, että yksityinen palveluntuottaja ja kolmas sektori pääsevät tähän eri muodoin nyt vahvemmin mukaan, niin asiakassetelin, henkilökohtaisen budjetin kuin tietysti sen vahvan vastuunkantavan sote-keskuksen kautta. Voima ja vastuu ja te järjestelmän onnistuminen on viime kädessä sekä sosiaalihuollon, sosiaalitoimen, sosiaalialan että koko terveydenhuollon henkilöstön käsissä. Toivotan voimia tähän yhteiseen matkaan. Kiitos.
Kiitos paljon, Annika Saarikko. Istaanko hetkeksi vähän vielä keskustelemaan puheenvuorostasi? Nostin tuossa kolme avainsanaa, tunteet, luottamus ja raja-aidat. Jos näistä vähän juteltaisiin tässä lisää. Ajatellaan vaikka se tunteesta, kun tulee valinnanvapausta ja asiakas valitsee, niin sinähän tulee myös tunteet mukaan sitten asiakkaalle. Miten asiakas onnistuu valitsemaan itselleen mielestäsi tarpeelliset, sopivat ja parhaat mahdolliset palvelut, kun hänellä se mahdollisuus on? No ensinnäkin mä toivoisin, että täälläkin olevat alan ammattilaiset vahvistaisivat kaikessa tekemisessään sitä kuvaa, että millä tulee mitata parasta palveluntuottajaa. Että se ei ole se välttämättä, jonka pinnat kiiltää ja hymy on levein, vaan paras palveluntuottaja on se, jonka tekeminen on kaikkein vaikuttavinta. Tässä on sekä tekemistä nykyisillä julkisilla että yksityisillä palveluntuottajilla. Ja mitä tulee siihen valintaan? Kansainväliset vertailut, joita toki ei ole ihan helppo tehdä. Ylipäätään ottaen tämän koko mallin niin kuin valinnanvapauden osalta vaikuttavuutta on vaikea arvioida siksi, että kansainvälisiä niin kuin suoria esimerkkejä ei löydy. Ruotsin malli esimerkiksi ei pidä mukanaan sosiaalipalveluita, siksi se ei ole suoraan verrannollinen. Mutta siitä huolimatta sellaiset kuviot, joissa on hyödynnetty yksityisiä palveluntuottajia niin kuin suoran valinnan kautta, osoittaa, että kaikkein kriittisin on se markkinan avautumisvaihe. Se on tietysti äärimmäisen iso muutos julkiselle palveluntuottajalle, se koko toimintaympäristö muuttuu, mutta myös siltä osin, että yleensä sit se valinta, joka tehdään ensimmäisenä, voi olla aika pitkäkestoinenkin. Eli käytännössä varmaan voisi arvella sen enempää sitä spekuloimatta, että miten valinta tapahtuu. Hirvittävän moni valitsee sen omaa kotia lähimpänä olevan palveluntuottajan. Jos ei osoita mitään kiinnostusta omaa valintaan kohtaan, niin maakunta myös lain nojalla osoittaa sen omaa kotia lähimpänä olevan, postinumeron perusteella olevan lähimmän sote-keskuksen sinun omaksesi, jos et tee siinä niin kuin toimenpiteitä. Mutta kaikkihan ei pysty valitsemaan, vaikka haluaisikin. Ja sen takia tässä on kiinnitetty nyt aika paljon huomiota siihen, että miten se informaatio jaetaan. Sitä pitää tietenkin olla verkossa saatavilla, iso osa kansalaisista kykenee siihen, mutta me tarvitaan tukihenkilöitä, me tarvitaan palveluiden ohjaamista jo siinä vaiheessa, kun valintaa tehdään. Ja tämä kaikki on maakunnan vastuulla, jotta se ikään kuin olisi tasapuolista palveluntuottajien välillä. Mutta se on totta, että esimerkiksi julkiselle sektorille, julkisen palvelutuotteen osalta, se maisema on aika uusi, että väki ei kävele automaattisesti ovesta sisään. Ja sitten me tiedetään se, että tulee olemaan hirvittävästi alueita, tai ainakin jonkin verran, jossa ei muodostu valinnanvapautta. Ja sittenhän me ollaan sen tilanteen edessä, että perustuslaillisesti arvioidaan, että sopiihan näin, että mikä se kansalaisten yhdenvertaisuus siinä tilanteessa on. Että tämän markkinakehityksen osuushan on tosi iso kysymysmerkki tältä osalta. Mutta se on selvää, että julkisen sote-keskukset on se niin kuin vahva pohja, näin uskaltaisi ennakoida, mitä tulee tähän Suomen laajaan alueeseen. Jos suomalaisen valinnanvapausmallin erityispiirteitä pohtii, niin kyllähän yksi keskeinen erityispiirre on maan iso erilaisuus eri alueilla, sekä väestötiheyden osalta, kaksikielisyyskysymysten osalta, vaikkapa saaristoisuuden osalta, tai sitten kun katsotaan terveyserojen osalta, joka on kaikkein kriittisin muuttuja tässä. Onko vaara, että tulee sellainen tilanne, niin kuin UK:ssa on puhuttu, että on postal code lottery, eli postinumero arpajaiset, eli asuinpaikka vaikuttaa hirveästi siihen, että minkälaisia palveluja saat ja vaikuttaa sitä kautta terveyteen ja hyvinvointiin. Onko meillä sellaista riskiä? Jos me katsotaan tällä hetkellä suomalaista sosiaali- ja terveydenhuoltoa, niin jo nyt postinumero vaikuttaa. Me tiedetään kaupunkien sisällä eroja, alueiden välillä merkittäviä eroja, ja kaikkein keskeisin erohan tällä hetkellä järjestelmässä muodostuu siitä, että omalla rahalla hyvinvoivempi osa väestöstä ostaa yksityisiä palveluita. Eli silloin ehkä ei olekaan kysymys välttämättä postinumerosta, vaan tulotasosta, joka on mahdollistanut niin kuin laajemman palveluvalikon, eli yksityisten hyödyntämisen. Eli mä näen, että tältä osin valinnanvapaushan tasaa eroja, kun katsotaan niin kuin ihmisten taustaa. Mutta yhä, mikä on niin kuin sanottava reilusti, niin se keskeisin niin kuin erilaistava piirre suomalaisten välillä, eli meidän työterveyshuoltojärjestelmähän jää sitten vielä jatkotyöstön aiheeksi, mitä
mikä on sen osuus, koska se tulee olemaan suomalaisen järjestelmän erittäin merkittävä erityispiirre. Täälläkin käytännössä kaikki on työikäistä väestöä ja sitä kautta työterveyshuollon piirissä. Ja tämän uudistuksen ydinpalveluissa me puhutaan muusta väestön osasta, esimerkiksi vaikka henkilökohtaisen budjetin käyttäjien osalta. No, puhutaan vähän luottamuksesta. Kun tulee myös monenlaisia palveluntuottajia sitten, niin myös palveluntuottajien kesken tarvitaan luottamusta. Eli siis palveluntuottajien täytyy pystyä toimimaan yhteistyössä, jos on vaikka kotipalveluja, psykiatriaa, lastensuojelua, talous- ja velkaneuvontaa niin kuin saman asiakkaan tai perheen ympärillä. Kuinka nämä palveluntuottajat saadaan luottamaan toisiinsa ja tosiasiallisesti tekemään yhteistyötä? No, se on mun mielestä tämän koko homman aivan avainkysymys. Viime kädessä sen vastuun, tässähän niin kuin kysymyksen taustalla on varmaankin niin kuin palveluohjauksen merkitys, tietojärjestelmien toimivuus ja palveluohjauksen merkitys. Siitä viime kätisen vastuun kantaa maakunta, ja ehkä jos laitettaisiin viivalle, niin toiseksi suurimman vastuun sote-keskus. Sitten nämä, jotka tulee toimimaan maksuseteleillä, esimerkiksi vaikkapa yksittäisenä palveluntuottajana, niin he ovat, niin kuin sote-keskus on vastuullinen heidän palveluntuotantonsa tasosta ja tiedon kulkemisesta. Mutta ehkä siksi halusinkin omassa puheenvuorossani lopuksi painottaa niin voimakkaasti sitä maakunnan sote-järjestäjän osuutta, koska siitä on kiinni kaikki se tiedon kulkemisen saumattomat ketjut. Ja ehkä ei pidä myöskään unohtaa, että kuntahan on yhä sote-toimija. Se ei ole sitä siinä mielessä, kun me ollaan tähän asti ajateltu palvelun tuottajana, mutta sen rooli hyvinvoinnin edistäjänä on lakiin kirjattu rooli. Ja kriittisiä rajapintoja sekä palveluohjauksen että tiedonkulun näkökulmasta muodostuu myös kunnan ja maakunnan välille. Ennen kaikkea, kun katsotaan vaikka lasten ja nuorten palvelukenttää, koulun, kodin ja neuvolan tai kouluterveydenhuollon yhteispintaa. Ja sen takia mä toivon, että täällä päivillä, kun on paljon kiinnostavaa olosta ohjelmaa ja osaavaa väkeä paikalla, niin uhraisitte myös jonkun ajatuksen sille, että mikä se kunnan hyvinvoinnin edistäjän rooli tässä kuviossa on. Miten suomalaiset kunnat tulee organisoimaan tämän tehtävänsä? Tarvitaanko me kokonaisia uusia ammattinimikkeitä tai koulutusohjelmia sille, että siitä tulee muutakin kuin kuollut kirjain? Te tiedätte kaikki, että me osataan pitää hyviä puheita ennaltaehkäisystä, mutta sitten kun ruvetaan rahaa jakamaan, niin monesti se iso potti valuu korjaaviin toimenpiteisiin. Ja se hyvinvoinnin edistämisen rooli, jota kuntaa niin kuin rahallisestikin kannustetaan siihen, toki pienenä osuutena valtionosuuksien kriteeristössä, mutta kuitenkin aika isona pään avauksena nyt, että kannustetaankin terveydestä ja hyvinvoinnista eikä sairastavuudesta. Niin toivon, että miettisitte tätä omalla osaamisellanne, että mikä olisi se kunnan hyvinvoinnin edistämisen todellinen rooli. Siinähän voi olla myös esimerkiksi järjestöt vahvana toimijana, mutta kuka sitä johtaa ja ohjaa millä tavoin? Puhutaan sitten raja-aidoista vähän. Nostit sen hyvin tärkeän tuossa puheenvuorossa esille. Puhutaan integraatiota, valinnanvapautta, monia organisaatioita jotka, tai palveluntuottajia, jotka asiakkaiden palveluja joltain osaltaan tuottaa. Onko vaara, että syntyy sitten uusia raja-aitoja, kun palvelut, työntekevät ihmiset ja hoitovastuu jakautuu eri organisaatioiden kesken? Onko tässä niin uusia raja-aitoja ja miten niitä vältetään? Varmasti voi olla myös se riski. Miten mä sanoisin, ei tässä olla tekemässä täydellistä. Sitä pitää tietysti aina tavoitella. Mutta joka tapauksessa kaikki ne askeleet, joita otetaan niin kuin nykyjärjestelmän sirpaleisuudesta, on selkiyttämässä tätä kuvioa. Varsinkin kun katsotaan sitten sitä rahan käyttöä. Yksittäisen asiakkaan näkökulmasta, kokeeko se potilas tai asiakas sen sitten rajapinnaksi vai mahdollisuudeksi saada valita palvelun tuottaja esimerkiksi sen asiakassetelin avulla. Todennäköisesti hän ei nimitä sitä rajapinnaksi, vaan hän nimittää sitä mahdollisuudeksi valita. Eli se, että tieto kulkee se asiakkaan mukana, niin se jää vahvasti niin kuin maakunnan käsiin ja toisaalta sen sote-keskuksen käsiin, jolla on velvollisuus sitten tietojärjestelmänsä linkittää yhteen muiden kanssa. Mutta rajapintojen muodostumisesta, niin mä en usko, että juuri missään järjestelmässä voi muodostua enempää rajapintoja kuin nykymallissa. Eli pidän tätä kuitenkin merkittävänä edistysaskeleena. Tästä onkin hyvä asia, että sitten vähän puhut tietojärjestelmistä. Vappuaaton Helsingin Sanomatkin otti pääkirjoituksessaan esille, että tietojärjestelmä ratkaisee soten. Miten näet, että
kuinka varmistetaan, että nämä tarvittavat tietojärjestelmät on riittävän nopeasti nyt sitten käytettävissä? Kuitenkin tarkoitus on ilmeisesti mennä erilaisten kokeilujen ja vaiheittaisen etenemisen kautta hyvinkin rivakasti valinnanvapauden toteutukseen, mutta tietojärjestelmät ilmeisesti osittain on vielä niin kuin piirustuspöydällä, jos sitäkään. Joo, viime viikolla puolivälin kehysriihessä julkisen talouden suunnitelmaa, niin hallitushan lisäsi merkittävän rahan sote-digikehitysyhtiön, jonka tarkoituksena on toimia ikään kuin tämmöisenä alustana ja linkkinä näille tietojärjestelmille, joita on ja joita synnytetään tulevaan soteen. Se oli merkittävä tietysti niin kuin iso askel. Mä tunnustan, että mä koen välillä äärimmäistä voimattomuutta tämän tietojärjestelmäkysymyksen äärellä. Sen takia, että se on monimutkainen, se maksaa paljon ja siihen liittyvät ennusteet ei ole kovinkaan niin kuin valoisia siitä, miten nopeasti me kyetään etenemään. Mutta sitten toinen puoli musta ajattelee jonkun kerran, kun olin just kuuntelemassa asiantuntijoita aiheesta, että joo, että jos me annettaisiin semmoinen aikaväli, että 10 vuotta, niin miten ihmisen niin kuin psykologia ja logiikka toimii? Alkaisiko se niin kuin täydellisen valmistautumisen nyt vai sitten 8 vuoden kohdalla? Et joskus on myös niin, että takaraja asettaa ja pakottaa meidät toimimaan. Se on nyt tässä koko sotessa poikkeuksellisen tiukka, erityisesti tietojärjestelmien osalta, ja me tulemme näkemään varmasti ongelmia myös. Mutta mä oon alkanut myös vähän ajattelemaan, että ehkä on niin, että meidän on pakko laittaa tiukkoja aikarajoja, jotta jotain oikeasti tapahtuu. Eli laitetaan painetta tekijöille, jotta hommat lähtee liikkeelle. Eikä ole kysymys siitä, että tekijät olisi huonoja tai jollain tavalla niin kuin vätystelleet vastuunsa äärellä, vaan siitä, että me tarvitaan tässä valtakunnallista johtajuutta. Aika harva enää peräänkuuluttaa niin kuin kauhean vahvaa toimintavapautta yksittäisille sote-toimijoille tietojärjestelmissä, vaan kyllä suurin osa niin kuin viesteistä on sen suuntaisia, että tehkää selkeä keskitetty ratkaisu. Eli ehkä tässä on vätystelty johtajuudessa, jos jossain. Pääjohtaja Eskola myös nosti avauspuheenvuorossaan esille sen, että tämä avaimet täytyy olla niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon syvä ymmärtäjien käsissä, eikä voida antaa niin kuin teknologiaa nörttien viedä kehitystä. Ja tämä voimattomuus ehkä, mitä mainitsit tuntevasi joskus tietojärjestelmäasioiden edessä, niin ei varmaan ole ihan ainutkertaista. Mutta kuinka näet, että kuinka, löytyykö meillä sellaista johtajuutta nimenomaan sisällöllisestä puolelta, että tietojärjestelmäpuoli saadaan tavallaan sitä kautta hoidettua? Vai pitääkö tässä antaa kuitenkin nörteille isompi rooli kuin ideaalitilanteessa olisi tarpeen? Kyllä löytyy, ja sitä pitää löytyä maakuntien tasolta tietysti myös, koska siellähän ne niin kuin jokaisen alueen omat rakenteet muodostetaan. Mutta tämä on silläkin oleellinen kysymys, että ylipäätään ottaen kehittyvän teknologian, erityisesti terveysteknologian ja kehittyvän lääketieteenkin äärellä, me ollaan sellaisen kysymyksen kanssa tekemisissä, että mitkä on keinoja ja mitkä on päämääriä ja kuka niistä päättää. Ja mitä pidemmälle teknologiaa viedään, pääjohtaja Eskola viittasi ansiokkaasti esimerkiksi robotteihin terveydenhuollon hoitokäytänteissä, on meidän niin kuin korkea aika alkaa pohtimaan, mikä on se arvoeettisyyskeskustelu. Minusta pääjohtaja totesi hyvin sen, että meidän tehtävä on niin kuin pitää itsellämme ihmisinä ne tehtävät, joissa vaaditaan arvoperustaista päätöksentekoa. Mutta sitten itse suhtaudun tosi myönteisesti ja innostuneesti digitalisaation ja terveysteknologian mahdollisuuksia. Toivon, että suomalainen sote-järjestelmä toimii niin kuin kokeilujen alustana myös suomalaiselle yrittäjyydelle tässä suhteessa, koska meillä on niin kuin hyvää kehitystyötä monin paikoin menossa. Sekä kansainvälisillä yrityksillä Suomessa että suomalaisilla pienillä startupeilla kaikkea sieltä väliltä. Mut juuri näin, että se johtajuus oli sit kysymys tietojärjestelmistä siitä, että eihän ne, jotka toteuttavat tekniikkaa, ja ole niitä, jotka tietävät, mihin sitä aiotaan käyttää. Ja sen takia se johtajuus, olen samaa mieltä, on oltava niin kuin sote-alan ammattilaisilla, mihin me tätä järjestelmää itse asiassa tarvitsemme. Ja mikä kaikki ja minkä kaiken tiedon kerääminen on tarpeellista, pitää uskaltaa myös luopua jostakin. Pitää uskaltaa jättää jotakin pois. Olet astumassa nyt erittäin merkittävän tehtävän soten toimeenpanon osalta. Mistä sinä innostut tämän työn äärellä kaikista eniten? No ehkä 2 asiaa. Mä innostun siitä, että niin kuin omassa puheenvuorossani yritin sanoa, niin musta Suomessa ollaan jo valtavan pitkällä. Et aina välillä, kun katsoo ja lukee lakia tai niitä harmaita hiuksia tuovia niin kuin arvioita siitä, mikä kaikki voi mennä pieleen, niin tuntuu, että meillä on niin kuin valovuosi. Mutta sitten kun käy sosiaali- ja terveyspalvelujen niin kuin piirissä ja tapaa ammattilaisia,
niin tajuaa, että juuri näitä juttuja, integraatiota ja asiakaslähtöisyyttä ja tätä kaikkeahan on toteutettu täällä jo vaikka kuinka pitkään. Ehkä niin kuin mun suurin murhe siihen liittyen on se, että miten kaikkialla ei tarvitsisi kehittää kaikkea uusiksi, vaan että se kaikki hyvä leviäisi mahdollisimman tehokkaasti. Ja jos jossain on keksitty hyvä juttu, niin kaikki ei tarvitse kokeilla samaa, vaan kun putkeen otetaan se käyttöön. Siitä mä oon innoissani. Ja sit mä oon innoissani myös siitä niin kuin terveysteknologian ja kehittyvän lääketieteen mahdollisuuksista, koska se kaikki on taannut myös sen, että Suomessa eletään pidempään kuin koskaan. Ja me voidaan monin mittarein eriarvoistuvassakin Suomessa niin paremmin kuin koskaan ennen. Kiitos paljon Annika Saarikko tästä keskustelusta. Kiitos ja mukavaa päivää kaikille. Kiitos. Ennen kuin taputellaan tämä seminaariosuus lopullisesti pakettiin, niin katsotaan vielä kaksi viimeistä TerveSOS-palkinnon finalistiesittelyä. Tässä on Toini. Hän on 67-vuotias ja yksinäinen. Hän saa pientä eläkettä ja pohtii, miten saa rahat riittämään. Toini saa terveyskeskuksesta esitteen neuvokkaiden naisten ryhmästä. Siellä voisi yhdessä ratkoa elämän pulmia ja tavata samassa elämäntilanteessa olevia naisia. Ryhmä alkaa läheisellä asukastalolla. Ryhmässä naiset suunnittelevat itse toimintaa, ympäristöä ja kukkaroa säästäen. He tekevät esimerkiksi käsitöitä, keräävät villiyrttejä, juovat kahvia ja rupattelevat, valmistavat ruokaa ja tekevät hyvän mielen harjoituksia. Ryhmässä on helpompi huomata itsessä ja ympäristössä olevat mahdollisuudet. Naisista muodostuu Toinille tärkeä yhteisö. Osan kanssa Toini käy viikoittain sauvakävelyllä. Neuvokkaiden naisten ryhmiä voi perustaa järjestöihin, palvelukeskuksiin, kuntouttavan työtoimintaan tai vaikka oman taloyhtiön kerhohuoneelle. Tehdään neuvokkuus näkyväksi. Kokemustietoa tarvitaan, jotta ihmisten ääni tulisi kuulluksi. Palvelujen tulee lähteä ihmisistä eikä organisaatiosta. Meillä Oulussa olemme keränneet kokemustietoa järjestöjen edustajilta, palveluiden käyttäjiltä ja kehittäjäasiakkailta haastattelemalla heitä sekä sähköisillä kyselyillä. Oulussa kokemustietoa käytetään osaksi hyvinvointikertomusta ja suunnitelmaa. Kuntien kannattaa kerätä kokemustietoa osaksi palveluiden suuntaamista. Kokemustiedosta on erittäin suurta hyötyä virkamiehille, päättäjille, mutta myös meille järjestöille. Tätä kautta saadaan hiljaisia signaaleja siitä, miten palveluita kannattaa suunnata. Kokemustiedon kautta saa sitä palvelua, mitä tarvitaan. Palvelujen laatu paranee. Kaikki nämä esittelyvideot ovat siis tiimien itsensä tekemiä. Kiitos teille kaikille panostuksesta näihin esittelyihin. Näistä kuudesta finalistista löytyy siis tämän vuoden TerveSOS-palkinnon voittaja, joka siis huomenna kello 10 julkistetaan.